tilanteen hyvin hallitusti loppuun. Pystyy sen ottamaan ja näin lähtee KRP. Nyt tullaan vauhdikkaasti. Nyt tullaan hyvännäköisellä hyökkäyksellä ja olipa siinä nousu. Jere Mattila lähtee kulmalta ja menee koko kentän läpi ja pistää pallon maaliin. 24-04 ja lukemat yhteen 3. Jere Mattila maalin tekijänä. Olipa hieno yksilösuoritus. Lähtee sieltä alakerrasta saakka nousuun ja menee koko pakasta läpi. Tässä vielä tuottiin. Joukkueita vastaa siis 17 tehopistettä ja katsotaan tuleeko nyt lisää pientä jalkakynää ja läpi ajoin ja sieltä tulee. Mahtava vaihto Oliver Sillanpäältä ja nyt lentää apina sitten lattian ja se tallotaan. Oliver Sillanpää onnistuu maalinteossa jälleen kerran. Oliver Sillanpää 19 maalia tällä kaudella. Siitä lähti harhauttamaan pieni jalkakynä siihen. En tiedä yrittikö sitä, mutta sillä lopulta pääsi läpi ajon puolelle ja mahtava viimeistä. Markkola ohittaa Santasen, pitää palloa edelleen. Markus Markkola, joka on todella pehmeä kätinen hyökkäjä, näyttää siinä syöttötaitoa ja tässä se Fitznerin kauden ensimmäinen tulee. Poikittais syöttö Lindforsilta jatko Fitznerille ja 1-8. Nyt täytyy sanoa, että kohtuullisen hieno maali värkkäs tässä Oilersin ykköskenttä. Eli ensin nähdään Markkola rystyltä pitkä poikittais syöttö Lindfors. Läpi kentän Lindfors jatkaa siihen Fitznerille keskelle ja tämmöiset kun onnistuu, niin sitten ollaan aika hyvillä paikoilla yleensä. Ja Fitzneriltä todella hyvin luettu, katsokaa tässä.